Millä tavoin sä masturboit? Bruh, look at this dude. Wait till you see the... No. Look at the top of his head. Look at his lips. No yleensä mä masturboin käsillä. Mulla on kyllä semmoinen hieno Ranskasta ostettu apuvälinekin, mutta jotenkin mun mielestä on hyvä kosketella mua itseäni niin kuin käsillä. Mun mies voi myös tuottaa apuvälinettä siinä, kun olen mies. Mä olen mystinen, hopenen diskomies. Mä olen kieltään lipova liskomies. Monet partnerit, mitä mulla oli, niin ehdotti mulle likasta liukuvoiteita ja peräaukkoa. Mulla oli aluksi sellainen jotenkin hirveän negatiivinen asenne siihen. Sitten kun mä eka kerran kokeilin, mulla tuli semmoinen, että voi vitsi, että tämä voisi kokeilla enemmänkin. Tämä on oikein mielenkiintoista. Kerrotko jotain niistä palloista ja sauvoista, minkä tyyppisenä? No, mulla on tällainen analisauva. Se on semmoinen niin kuin hieroma sauva, mutta se on vaan palloja, analipalloja, sauvapalloja, mutta se on vaan pienempi. Eli se niin kuin pienempi analisauva, mutta se on vaan palloja. Mulla ainakin oli sellainen, mä muistan, kun sitä, jos ihmiset mulla tai jos kundit sitä ehdotti, niin kuin sillä tavalla, että... Taitaa tyttö tietää, että olisi seinän takana patukkaa tarjolla. Niin ootte sitten kokenut, että miehillä olisi sellainen tietty niin kuin alistamisen touchi siinä sillä hetkellä? Kyllä ehkä joo. Kyllä mä oon ainakin vakuuttunut, että se miksi miehet niin haluaa näille on just se yksi syy, että ne haluaa tavallaan alistaa niistä. Kyllä ainakin joo, ja mulla on ainakin sellaisia fantasioita, että mies ottaa niin kuin vähän väkisin itse niin kuin mukaan tähän varsinaiseen niin kuin aktiin. Et ehkä siinä